Ai. Maiju, koska sä oot tullut? No kato, kun meillähän piti olla eilen, mutta kun te olitte teatterissa, niin meidän piti siirtää se täksi päiväksi. Tiesitte kai. No sen takia mä tulin Suomeen. Oot sä vai kuinka kauan täällä? Kuukauden. Voi ku ihana. Eikö se oo ihanaa? Aina olisi ollut vaikea pitää. Kuule! Paina aivan jossain sivulla on sairaalasta. Minä laulan, kun sä laulan pitkään. Herra jestas. Kauhean, kuule nyt tuli oikein kunnon kyyneleet.